Me Herra sinua ja me tiedämme, että meillä on pääsy sinne kaikkein pyhimpään isän sydämelle. Ja me tiedämme, että Herra sinulla on hyvä tahto ja suunnitelma jokaisen meidän kohdallamme. Herra kiitos, että sinä olet valinnut meidät. Me emme ole valinnut sinua, vaan Herra sinä olet valinnut meidät. Ja se on turvallista olla Herra sinun valitsemasi. Kiitos, että sinä pyhässä hengessä pidät meidät tässä rakkaussuhteessa ja yhteydessä kanssasi. Herra, kiitos, että Jeesus itse sanoi, että ketään niistä, jotka isä on sinulle antanut, niin hän ei hukkaa. Kiitos, miten turvallinen ja ihana tämä sana on, että me saamme olla Jumalan lapsia ja Kristus pitää meistä täydellisesti huolta elämämme loppuun asti. Ja vasta sitten alkaa se todellinen elämä Kristuksessa. Me siunaamme toinen toisiamme ja pyydämme Herra, että sinun läsnäolosi saisi virvoittaa jokaista läsnäolijaa. Puhu sinä ja Herra avaa sinä sanasi, pyhän henkesi kautta, niin että Herra, me ymmärrämme, käsitämme, miten valtavista asioista on kyse silloin, kun Jeesuksen nimessä ollaan koolla ja häntä saadaan ylistää ja häntä saadaan palvoa ja hänestä saadaan oppia, häntä saadaan seurata. Me ylistämme ja kiitämme ja korotamme sinua, pyhä, iankaikkinen Jumala. Ja rukoilemme, Herra, että sinä saisit suurella tavalla oikein koskettaa nyt jokaista meitä tässä kaupungissa. Ja missä me ikinä asummekaan, niin me viemme sen siunauksen mukanamme, Herra, minkä sinä lasket meidän yllemme tänä iltana. Ole ylistetty ja kiitetty ja koroitettu nyt aina ja iankaikkisesti. Amen. Puhun kuumasta aiheesta. Ja nyt joku voi ajatella, että olen vienyt sanat toisen veljen suusta. Mutta näin ei ole tilanne, vaan mä voin todistaa. Mulla on todistuskappale, että mä olen itse kirjoittanut tästä aiheesta jo yli vuosi sitten ja puhunut siitä myös Naantalissa yhdessä kokouksessa. Saatatte jo vähän arvatakin, että mikä on puheen aihe. Mulla oli alun alkaen toinen aihe, mutta jotenkin se kääntyi ja vääntyi. Ja en päässyt niin kuin eroon tästä, että pitää puhua sellaisesta asiasta, joka koskettaa valitettavasti aika monta uskovaakin tänä päivänä. Ja se on tatuoinnit ja lävistykset. Se on, ihmisiä merkitään. Ja me tiedämme, että meille on annettu uskovina pyhän hengen sinetti. Mutta se on näkymätön merkki. Mutta sitten tämä toinen, tämän maailman ruhtinas, niin merkkaakin näkyvällä tavalla näitä omiaan. He ottavat tatuointoja ja ihopiirroksia ja viiltelevät itseään ja kaikki tämä on Raamatun vastaista, vaikka jotkut sitten vähättelevät sitä ja ajattelevat, että se on nyt vaan tämmöistä leikkiä tai se on tämmöistä vaan kuviota tuossa iholla, mutta se ei sitä ole, vaan siinä on aina syvempi merkitys. Eli ihminen silloin identifioituu ja tavallaan niin kuin samaistuu siihen taustaan, mikä tatuoinneissakin on ja näissä viiltelyissä ja näissä lävistyksissä. Nehän on kaikki oikeastaan niin kuin pakanallista alkuperää. Ja jo se kertoo meille, että se ei ole niin kuin Raamatun sanan mukaista eikä Jumalan tahdon mukaista. Jumala ei ole tarkoittanut eikä halunnut, että
me täytämme niin kuin ihomme erilaisilla piirroksilla ja tatuoineilla ja lävistämme nahkaamme niin, että erilaisia killuttimia on sitten korvissa ja nenissä ja suussa ja joka puolella. Se ei ole edes niin kuin kaunista, eikä se ole hygienistä. On tutkittu esimerkiksi, että nämä tatuointivärit, ne on myrkyllisiä ja ne aiheuttaa monenlaista ihottumaa ja sairautta niille, jotka ottavat. Mikä huolestuttavinta on, niin sitten nämä henna-tatuoinnit myös, se väri myös on myrkyllinen. Eli kun laitetaan sellaista, mikä tavallaan tuohon vaan ihon pintaan laitetaan, niin sekin on vaarallista, että lapsille tätä syötetään ja lapsi niin kuin pienestä pitää jo totutetaan siihen, että isona pitää saada tatuointi, kun on pienenä jo annettu mallia siihen. Se on aika jännä, että Rooman keisari Konstantinus kielsi tatuoinnit, kasvotatuoinnit vuonna 325. Ja sitten paavi Hadrianus ensimmäinen kielsi kaikki tatuoinnit 787. Eli siellä oli vielä niin kuin viisaita miehiä kirkon johdossa, vaikka tämä nyt paavi olikin. Ja me tiedämme, että paavi ei aina edusta ehkä sitä parasta ja pätevintä kristinuskoa. Mutta tässä suhteessa oli kuitenkin niin kuin oikealla linjoilla ja kielsi kokonaan tatuoinnit. Ja oikeastaan se yli 1000 vuotta oli tämä poissa tämä ilmiö ja vasta sitten 1700-luvulla, kun alkoi nämä löytöretkeilijät, meni tuonne Polynesiaan, niin siellä he toi tuliaisena tatuoinnit sieltä. Ja se Polynesian kielestä tuli tämä tatau-sana, joka tuli sitten englannin kieleen ja merkitsi sitten tatuointia. Ja aika jännää, että englantiin se tuli, niin ketkä sen ensimmäisenä niin kuin omaksuivat, oli yläluokka. Eli aristokraatit ja kaikkein hienoimmat ihmiset ottivat niin kuin tatuoinnin. Et se oli niin kuin jotenkin hienoa ja hienostunutta, että he erottautuivat tällä lailla toisista ihmisistä. No kuitenkin niin kuin he kyllästyivät aika pian tähän leikkiin tavallaan tai tähän muotiin. Ja oikeastaan sitten ensimmäisen maailmansodan jälkeen, niin ketkä rupesivat sitten niin kuin olemaan tatuoinnin mannekiinejä, niin oli rikolliset ja merimiehet. Eli se siirtyi ihan niin kuin laidasta toiseen, että ylhäisistä siirryttiin sitten alhaisiin. Eli rikolliset halusi erottautua ottamalla tatuoinnit ja merimiehet oli myös näitä vähän niin kuin kapinallisia ja vapauden haluisia, jotka niin kuin uhmas sitten Jumalan tahtoa ja toimivat näin. No sitten tultiin 1960-luvulle ja tuli hippi-aate. Ja silloin tuli myös niin kuin huumeet, rockimusiikki ja siinä yhteydessä sitten tatuoinnit tuli nuorten asiaksi. Ja aika nopeasti löi itsensä läpi niin, että tänä päivänä on hyvin vaikea löytää sellaista rock-tähteä tai pop-laulajaa tai viihdeihmistä, jolla ei olisi tatuointia. Et se on melkein niin kuin sääntö pikemminkin kuin poikkeus. Ja on tilastoitu, että vuonna 2009 suomalaisista nuorista 15-29-vuotiaista heitä oli noin 1 000 000, koko lailla niin kuin 1 000 000 oli siihen aikaan, niin 13% oli tatuoituja. Nyt 5 vuotta myöhemmin mä uskon, että se on jo 15% ainakin. Tarkoittaa
noin 150 000 nuorta on ottanut tatuoinnin. Ja Englannissa se luku on jo 20%, että varmaan niin kuin samaan suuntaan ollaan täälläkin menossa. Ja jos te katsotte, niin noita tatuointistudioita on täällä Turussakin aika monta ja niitä tulee kuin sieniä sateella. Ja ne, jos katsoo niitä ikkunoita, niin siellä on aika järkyttävän näköisiä ne kuvat, mitä ihmiset ottavat. Et ne on suoraan niin kuin syvyyden lähteestä on useimmat kuvat, mitä otetaan. No voi siellä olla vähän niin kuin lievempiäkin, mutta kuitenkin, koska se juuri on väärä, niin mä väitän, että minkäänlainen tatuointi ei varmasti ole niin kuin Jumalan tahdon mukainen, vaikka olisi niin kuin Kristuksen kuvakin tai mikä tahansa tuohon tatuoitu rintaan tai mihin tahansa. Mutta näin valitettavasti on täälläkin Suomen maassa. Ja nyt sitten, että minkä takia tämä on kielletty, niin siellä 3. Mooses 19 ja 28 muun muassa sanoo näin. Älkää viileskelkö ihoanne vainajan tähden, älkääkä koristelko itseänne ihopiirroksilla. Minä olen Herra. Eli tässä kun Jumalan täytyy sanoa, että hän on Herra, niin silloin se tarkoittaa sitä, että ne, jotka näitä ihopiirroksia tai viiltelyjä tekee, niin he palvelee jotain toista Herraa kuin Jumalaa. Ja siinä mielessä se on epäjumalan palvelua ja altistaa ihmisen niin kuin henkivalloille. Et siinä Markku Veilo on ihan oikeassa, että avataan portti aivan varmasti niin kuin henkivalloille, jos otetaan tatuointi. Se tatuointi sinällänsä ei ole mikään, sehän on vain väriä ja kuvio. Mutta se mikä siellä taustalla on, niin se merkitsee. Ja siellä on taustalla sitten tämä sielun vihollisen palvonta suoranaisesti, voidaan sanoa. Ja kristitytkin on tänä päivänä aika naiveja ja typeriä monta kertaa ja antautuu niin kuin tällaisiin maailman tapoihin. Jos ei ole erottautunut todella maailmasta, niin helposti eksyy siihen, että ajattelee, että tämä nyt on vaan tämmöinen piirros, eikä tämä oikeasti nyt merkitse yhtään mitään, mutta se on valetta. Se todella merkitsee aina, kun tällaisen ottaa. Eli tatuointi on todella ikivanha tapa, joka monissa pakanakulttuureissa on harjoitettu. Ja ihoa on merkitty monenlaisilla niin kuin maaliväreillä ja lävistyksillä. Ja nämä on aina liittynyt taikauskoon. Ja itsensä lävistäminen ja merkitseminen tatuoinnilla tarkoittaa kuolleen tai jonkin henkivallan, demonin tai epäjumalan kunnioittamista ja palvontaa. Eli se on vakava asia, mikä on syytä niin kuin tiedostaa. Ja monissa muissa uskonnoissa niin tämä on ihan normaalia käytäntöä. Hinduismi, niin tänään ihmiset kunnioittaa hinduismissa ja miellyttävät näitä hindu-epäjumalia kiinnittämällä erilaisia esineitä ruumiisensa. Ja monta kertaa ne sitten vielä niin kuin kävelee tulisilla hiilillä ja veitsien päällä. Ja menevät yleensä tällä transsiin, kun henkivallat tulee heihin tämän prosessin aikana. Ja monissa muissakin uskonnoissa on tatuointeja. Esimerkiksi musliminaisilla on aika tyypillisesti tatuointeja. Niitä ei pääse näkemään, kun niillä on yleensä vaatteet aika piukasti. Mutta jos pääsis näkemään, niin heillä on aika yleisesti tatuointu. Maailman ihminen, samoin kuin välinpitämätön tai kapinallinen uskova, voi sanoa,
Mutta eihän se tatuointi tai lävistys merkitse minulle mitään erityistä. Sehän on vain sellainen kulttuurinen muoti-ilmiö kaikkialla maailmassa. Mutta tähän voi sanoa, että demonille ei merkitse yhtään mitään se, tajuatko vai etkö tajua, mitä olet tekemässä ottaessasi tatuoinnin ja lävistyksen. Ottaessaan tatuoinnin tai lävistyksen liityt sillä hetkellä alkukantaisiin pakanallisiin seremonioihin ja riitteihin, kuolleiden tai epäjumalien kunnioittamiseen ja palvomiseen tietämättäsi tai tietoisena. Vielä pahempi, jos sä tiedostat, että se on näin. Silloin se on jo aika hurja ratkaisu, jos sä siitä huolimatta otat. Hindujen parissa on tavanomaista lävistää ruumis ja panna sitten killumaan erilaisia renkaita lävistyskohtiin. Ja tätähän nuoret harjoittaa täällä Suomessakin, että paljon on lävistyksiä, nenästä renkaita ja korvista renkaita ja navasta renkaita ja en viitti sanoa missäkin niitä yleensä on. Ei kehtaa tältä pulpetilta sanoakaan sitä, että missä niitä myös pidetään. Ja tällä lailla niin kuin tietään tai tietämättä he harjoittavat taikuutta ja kapinoivat Jumalaa vastaan ja altistavat itsensä demonisille voimille. 5. Mooses 14 ja 1, mitä Markku Veilukin käytti siellä YouTubessa, sanoo näin. Te olette Herran teidän Jumalanne lapsia. Älkää viileskelkö ihoanne, älkääkä ajako paljaaksi päätänne otsapuolelta vainajan tähden. Tuosta viiltelystä vielä, niin muistatte, kun Elia taisteli niiden Baalin profeettojen kanssa, niin nämä Baalin profeetat, jotta ne sais voimaa enemmän, niin ne viileskeli itseään ja menivät transsiin, mutta se ei auttanut yhtään mitään, että se heidän jumalansa ei vastannut kuitenkaan. Ja myös tämä ensimmäinen korintolaiskirje 1, 3 ja 16, 17 sanoo, että ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli ja että Jumalan henki asuu teissä. Jos joku turmelee Jumalan temppelin, on Jumala turmeleva hänet. Sillä Jumalan temppeli on pyhä ja sellaisia te olette. Eli tässäkin aika suoraan varoitetaan, että me emme turmele tätä Jumalan temppeliä, pyhän hengen temppeliä millään sellaisella, mikä ei ole Jumalan tahdon mukaista. Tosiasia on se, että tatuointi ei millään tavalla kirkasta Jumalaa. Se on merkki kapinallisesta sukupolvesta Jumalaa vastustamassa ja tavallisesti myös kapinoimassa vanhempiaan vastaan. Ja sen tähden niin kuin tämä tatuointi tai lävistäminen on vaarallista leikkiä demonisten voimien kanssa. 1 Samuel 15.23. Sillä tottelemattomuus on taikuuden syntiä ja niskoittelu on valhetta ja kuin kotijumalain palvelusta. Koska sinä olet hyljännyt Herran sanan, on myös hän hyljännyt sinut. Eli tämä on aika vaarallinen tie. Voi johtaa, että Herra hylkää sinut, jos sinä hylkäät ensin Herran tällä lailla. Kaikki kapinallisuus on loukkausta Jumalaa vastaan. Ja silloin kun ihminen on kapinassa, niin hän reagoi yleensä absoluuttiseen totuuteen sanomalla, no se on vain sinun mielipiteesi. Ei, on kyse Jumalan mielipiteestä silloin kun se on Raamatun sanan mukaista. Jos ihmisellä on tatuointeja ja tai lävistyksiä, hänen tulee tehdä parannus ja ymmärtää, että muuten hän taistelee Jumalan tahtoa vastaan.
vaikka aika kovia sanoja puhun tässä tatuointia vastaan, niin ei se sen kummempi synti ole kuin mikään muukaan synti, että sen saa anteeksi. Ja jos joku uskova on sen tehnyt ennen uskoon tuloa ja katunut, tehnyt parannusta, niin ei siinä mitään ongelmaa. Ainoa on, että se yleensä ei lähde pois, eli siitä jää lopun elämän ajaksi merkki siitä kapinallisuudesta. Tosin joskus on kuulunut, että Jumala on vaikuttanut niin, että ihmiseltä on tatuointi hävinnyt kokonaan pois. Jumala voi senkin tehdä, halleluja. Että Jumala on kaikki valtias ja voi auttaa. Et sillä lailla, jos jollain on niinku syyllisyyttä, niin se on hyvä asia, tee parannus. Ja myös niinku tiedät varoittaa sitten toisia, että jos on ottamassa tatuoinnin, niin kerrot, että mistä se kertoo. Meilläkin on yksi ystävä, aika läheinenkin, joka otti rippilahjaksi lapselleen tatuoinnin. Ja kyllä me oltiin todella murheellisia siitä ja rukoiltiin paljon, mutta et ei se mitään auttanut, kun ihminen ei ymmärrä asiaa, niin ei ymmärrä sitten. Että rukoillaan, että ihmisten ja varsinkin uskovien silmät avautuisivat, sydämet avautuisivat totuudelle. Ja että pysytään siinä totuudessa, vaikka maailma hyökkää ja toiset uskovatkin hyökkää meitä vastaan, kun me puhumme totuutta. Mutta me emme tingi siitä. Me luotamme siihen, että Jeesus on meidän puolellamme ja hän on voittanut jo kaikki pimeyden vallat, niin kuin me laulettiin täällä. Sen tähden me ei tarvitse pelätä näitä asioita. Täytyy tietää, mistä lähteistä ne on alun alkaen ja vastustaa niitä ja rukoilla näiden ihmisten puolesta. Että mä niin kuin jätän sellaisen rukoustaakan teille, että nämä, jotka on kapinassa ja jotka ottavat tatuointeja ja lävistyksiä, niin he tarvitsevat paljon enemmän Jeesusta kuin me voidaan sanoa. Sen tähden he tarvitsevat paljon enemmän rukousta myös. Ja kuka heidän puolestaan muu rukoilisi kuin uskova? Koska uskova tietää sen taustan, mikä siinä on. Ja sen tähden niin kuin haastan teet rukoustaisteluun niin kaikkien tatuoitujen ja lävistyksiä omaavien nuorten, erityisesti nuorten puolesta. Mutta kyllä sitä vanhatkin höynähtää siihen, että ottaa tuommoiset 6-70-kymppiset ottaa tatuointia, niin en mä kyllä oikein ymmärrä, että mitään järkeä siinä on, mutta ei sitä nyt kaikkia ihminen ymmärräkään. Olkaa siunatut Jeesuksen nimessä. Aamen. Sen takia, että Jumalan henki alkoi tämän murtamistyön jo eilen. Ja mä aavistelin pahaa, kun mä lähdin kotoa, että pystynkö puhumaan lainkaan. Ja nämä ihanat ylistyslaulut. Ja tämä ehtoollinen. Ja toi viimeinen laulu. Muistatteko sanat? Tahdon kuolla itselleni. Kuulkaa rakkaat. Kun me lauletaan tätä laulua, tahdon kuolla itselleni. Ja mitä se merkitsee? Se merkitsee Karitsan askelissa kulkemista. Me ollaan koko ilta laulettu, palvottu, ylistetty Karitsaa.
Mutta minkälainen on karitsa? Tiedättekö, kun me puhumme tästä asiasta, niin se vie meidät, se vie niin syvälle kristinuskon ytimeen. Se vie siihen hetkeen meidän itse kunkin elämässä, jolloin meidän tulisi ehdoitta sanoa Herralle, sinun on kaikki. Kiitos. Sinun on kaikki. Mä luen täältä Johanneksen evankeliumista, jos näen, kun silmät on kyynelissä. Kiitos, mä sain nenäliinan. Kiitos. Sieltä luvusta 21, tuossa kun minä istuin ja oli ehtoollinen, niin Herra nosti tämän kohdan mun sydämeen ja sanoi, että rakkaat, tästä alkaa kaikki, tästä kohdasta. Ja se on tämä luku 21 ja jakeesta 15. Laita oma nimesi Simon Pietarin kohdalle. Kun he olivat einehtineet, sanoi Jeesus Simon Pietarille, Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Hän vastasi hänelle, rakastan Herra, sinä tiedät, että olet minulle rakas. Hän sanoi hänelle, ruoki minun karitsoitani. Hän sanoi hänelle taas toistamiseen, Simon, Johanneksen poika, rakastatko minua? Hän vastasi hänelle, rakastan Herra, sinä tiedät, että olet minulle rakas. Hän sanoi hänelle, kaitse minun lampaitani. Hän sanoi hänelle kolmannen kerran, Simon, Johanneksen poika, olenko minä sinulle rakas? Pietari tuli murheelliseksi siitä, että hän kolmannen kerran sanoi hänelle, olenko minä sinulle rakas? Ja vastasi hänelle, Herra, sinä tiedät kaikki. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Jeesus sanoi hänelle, ruoki minun lampaitani. Me tiedetään Pietarin tausta. Hän oli rakastanut Jeesusta inhimillisellä rakkaudella. Niin kuin vain raavas mies voi rakastaa häntä, jossa näkee enemmän kuin ihmisen. Mutta se oli luonnollisen ihmisen rakkautta. Ja tiedättekö, mekin kun me tulemme uskoon, niin me rakastamme Jumalaa. Mutta me rakastamme häntä luonnollisen rakkauden kautta. Mutta se ei riitä. Tiedättekö, me emme voi palvella. Me emme voi ruokkia toisia karitsoita, hoitaa toisia lampaita, ellemme me ole päässeet juomaan jumalallista rakkautta. Ja jumalallinen rakkaus, me tiedetään, lasketaan, vuodatetaan meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta. Tämä on se rakkaus, joka kestää silloinkin, kun myrskyää. Joka kestää silloinkin, kun meitä moititaan, joskus syystä ja toisinaan syyttä. Se kestää silloin, kun me tulemme väärin ymmärretyiksi. Se kestää silloin, kun tulemme hylätyiksi. Se kestää silloin, kun koemme, että olemme yksin.
tämä Jumalan agape-rakkaus kestää. Ja kun me lauletaan tuota laulua, että me kuolemme itsellemme, niin tiedättekö, se tarkoittaa juuri tätä. Että me kuolemme itsellemme. Niin että minun Taijan omat toiveet, omat haaveet, omat unelmat, ne minä vapaaehtoisesti annan sille ristille, joka meidän kaikkien tulee ottaa, jos me haluamme seurata Karitsaa. Mä en puhu nyt pelastuksesta, vaan mä puhun opetuslapseudesta. Siitä, että me voimme ruokkia toisiamme, hoitaa toisiamme. Tämä nousi mulle hyvin voimallisesti, kun eilen aamuna eräs uskonveli soitti. Ja hän aloitti näin, Taija, minä sanon suoraan. Minä olen pettynyt seurakuntaan. Minä olen pettynyt uskon sisariin ja veljiin. Minä olen pettynyt työntekijöihin. Minä olen pettynyt Jumalaan. Kun minä menen seurakuntaan ja minä tarvitsisin rohkaisua, niin tragikoomista on se, että minä itse rohkaisen muita, sanoi veli. Ja siinä mä, kun me sitä purettiin, niin sanoin hänelle, tiedätkö, tämä on huutava ongelma meidän kaikissa seurakunnissamme. Ja kun mä puhun seurakunnasta, niin mä en puhu mistään kirkosta, vaan mä puhun kaikista Jumalan lapsen yhteisöistä. Meidän suuri haasteemme on se, että kun Jeesus tuli pelastamaan sairaita ja syntisiä, ja kun me kaikki olemme jollakin tavalla sairaita, ainakin sisäisesti olemme rikkinäisiä. Jumalan valtakunta on täynnä rikkinäisiä ihmisiä. Minä muun muassa. Uskallan sanoa, että täällä on monta muuta siskoa ja veljeä. Me kaikki. Ja katsokaapas, kun me tulemme yhteen, niin me tulemme hakemaan rohkaisua, lohdutusta, tukea. Eikö totta? Ja nyt se rikkinäinen seurakunta on koolla. Kuka meitä rohkaisee, lohduttaa, auttaa? Kuka? Amen. Tiedättekö, meidän kaikkien, Jumalan tahto on se, että me kaikki voimme juurtua Kristukseen sillä tavalla, että Kristuksen voima ja Kristuksen läsnäolon tunto, ei tunne, vaan tunto, on niin syvästi jokaisessa Jumalan lapsessa, että meistä todella juoksevat elämän veden virrat, niin kuin Jeesus sanoi pyhästä hengestä, joka ei ollut vielä tullut. Tiedättekö, tämä on Jumalan tahto. Ja sen takia, kun me seuraamme Karitsaa, niin mihinkä Karitsa meidät vie? Hän vie meidät palvelemaan. Ei palveltavaksi. Tiedättekö, meidän pitää palata Raamatun perusajatukseen siihen, että uudesti syntynyt Jumalan hengellä kastettu Jumalan lapsi on palvelija. Ja se perustuu tähän, mistä aloitin. Rakkaudesta Jeesukseen, Kristukseen, joka on yliluonnollista, jumalallista rakkautta. Tässä voimassa me palvelemme toinen toisiamme. Tiedättekö, mä toivon, että ei kukaan loukkaannu minuun, mutta jos meillä on helposti loukkaantuvainen mieli, jos me helposti koemme, että me olemme väärin ymmärrettyjä, jos me helposti vetäydymme pois silloin, kun on vaikeuksia, niin tiedättekö, se kertoo siitä, että Jumalan rakkaus
rakkaus ei ole tullut meissä täydelliseksi. Sillä Jumalan rakkaus karkottaa pelon, se karkottaa myöskin semmoisen marttyyrihengen. Me tiedämme, ainakin minä tiedän, mitä se on, kun alkaa tulla marttyyrikehä pään päälle. Muiden on todella vaikea olla silloin lähellä sellaista ihmistä. Ja itse on kaikkein kamalin olo. Onko täällä ketään muuta, joka on joskus saikastunut tällaiseen marttyyriuteen, että voi voi, kun minä aina. On se ihana, muutama muukin saikas täällä. Eikö se ole muuten houkuttelevaa? Voi voi, minä tässä vaan raadan, ei minulla kukaan ympärä. Voi voi. Tiedättekö, se tulee suoraan pimeydestä. Se tulee suoraan pimeydestä. Eli sieltä vanhasta taijasta se nousee. Ja kun me olemme seuraamassa Jeesusta, niin me olemme kaikki vapaaehtoisesti ottaneet oman ristimme. Ja tiedättekö, mitä varten se risti on? Se on sitä varten, että taija ihan vapaaehtoisesti naulitsee sinne kaiken sellaisen, mikä nousee sieltä vanhasta taijasta. Eli siitä, että minua ei ymmärretä, nyt ei, kukaan ei rohkaise minua. Mä toivon, että ette loukkaannu, koska tämä on meidän kaikkien yhteinen ongelma. Ja jos meillä on paljon tunne-elämän haavoja, niin kuin meillä on, ja monella tosi paljon, niin tämä houkutus on suurempi tähän marttyyriuteen meneminen. Mutta se ei ole Jumalan tahto. Ei. Jeesus ei koskaan sanonut niin. Koska Jeesus oli sielultaan täysin terve. Ja hänellä oli vain yksi päämäärä: tehdä isän tahto. Silloinkin, kun Jeesus riippui ristillä. Hakattuna verissä, niin hänellä oli vain yksi ajatus: toteuttaa isän tahto. Ja Jeesus sanoi itse maan päällä kulkiessaan, että tiedättekö, me emme ole sen suurempia. Palvelija ei ole herransa suurempi. Ja kun me laulamme näitä lauluja, mikä on ihana asia, uskon, että ne on pyhästä hengestä saatuja, niin ne vie meitä ristin juurelle. Ne vie meidät uudelleen ja uudelleen itsestä tyhjentymään. Jumalan tahto on se, Raamatun mukaan, että Kristus saa muotoa meissä, eikö totta? Me emme voi saada sitä muotoa, mikä Kristuksella on Jumalan poikana ja kunnian kuninkaana ja Herrana. Sitä muotoa me emme voi saada. Minkä muodon me saamme? Armosta, kun vaellamme päivittäin. Meissä pitäisi alkaa näkyä karitsan muotoa. Tiedättekö, rakkaat? Karitsan muotoa, joka oli sävyisä ja nöyrä hengeltään. Ja tiedättekö, mitä siitä seuraa, kun karitsan muoto hiljalleen valtaa meitä? Siitä seuraa jotain aivan ihanaa. Siitä nimittäin seuraa rauha. Se rauha, jonka rauhan ruhtinas antaa. Se on Kristuksen oma rauha. Ja tämä karitsan jäljessä kulkeminen, kun Kristus hiljalleen saa muotoa edellyttäen, että me uudelleen ja uudelleen tunnustamme Jumalalle sen, että on paljon sinne ristille laitettavaa.
Ja Jumala pitää huolen siitä, hän kuljettelee meitä sillä tavalla, että tulee paljon ristille laitettavaa. Nimittäin, minäpäs näytän teille, onko teillä kellään tällaista kirjaa? Tämä on vanha kirja, muistaakseni Steinbergerin kirjoittama, joskus 70-luvulla. Toi on sellainen kirja, jota minä uudelleen ja uudelleen luen, koska se kertoo siitä, minkälainen se Karitsan tie on. Ja tästä on noin 3 viikkoa, kun Jumalan henki sanoi, että ja otappa nyt se kirja jälleen käteesi ja lue se. Ja minä en lainkaan tajunnut, että Jumala valmisteli tätä iltaa. Minä en tiennyt näitä ihania karitsalauluja. Ja minä en tiennyt, että minä tästä aiheesta Karitsan askelista puhun. Eilen aamulla se alkoi häämottaa, kun tämä veli soitti ja oli niin pettynyt. Mutta Jumala hoiti meitä kumpaakin niin, että kun hän lähti työhönsä, niin hän sanoi, että tiedäksä, se myrtsiolo on otettu pois. Ja se oli Jumalan teko. Ja tiedättekö, jos me emme suostu itse tähän Karitsan tiehen, niin Jumala ei voi käyttää meitä toisen ihmisen rinnalla kulkemiseen ja rohkaisuun, koska meidän täytyy tuntea se tie. Ja meidän täytyy tietää, mitä se tie pitää sisällään. Koska siihen tiehen liittyy tämä, kun me luovutamme itsemme, niin mitä se tarkoittaa, kun me annamme itsemme? Ja nyt mä lainaan Steinbergeriä. Hän puhuu omasta minästä, jossa on 6 isoa aluetta. Mä en käsittele niitä alueita muuta kuin mainitsen ne vain tässä. Ja ne alueet on nämä. Siis hän puhuu nyt tästä meidän omasta minästämme, joka on niin sanottu liha. Tiedätte, roomalaiskirjeessä Paavali kirjoittaa tästä. Ja tämä liha on synnin turmelema. Kokonaan. Me emme voi sille mitään, kun synti tuli maailmaan, niin meidän luonnollinen minämme turmeltui. Ja Paavali kirjoittaa, että tämä luonnollinen minä, vanha taija, se ei halua alistua Jumalan tahtoon, eikä se edes voi. Siis meidän vanha luontomme ei kykene alistumaan Jumalan tahtoon. Tämä äärettömän tärkeä asia, että me tiedostamme sen, että Jumala sanoo sanassaan, ei pysty, ei kykene, ei voi. Sitä varten Jeesus tuli. Juuri sitä varten. Jumala ei siis parantele vanhaa taijaa, eikä vanhaa Seijaa, eikä ketään muutakaan vanhaa. Ei. Koska siinä on 6 eri aluetta. Omaan minään liittyy itseluottamus. Omaan apuun turvautuminen. Oman hyödyn tavoitteleminen. Oma tahto. Itsensä tyytyminen ja itsensä korottaminen. 6 tällaista valtavaa aluetta oma minä pitää sisällään. Ydin on tietysti tämä tahto. Ja tässä laulussa me lauloimme, että me mielellämme, me haluamme, että Jumala hallitsee meitä. Muistaakseni Soilehan sinä olet, sanoit alussa, että ei vain lauleta, vaan lauletaan Jeesukselle. Tiedättekö? Me olemme tänä iltana, jos sinä olet laulut niin kuin uskon sydämestäsi ja koko sielustasi,
sinä olet antanut tänä iltana Jumalalle luvan kuljettaa sinut samaa tietä, mitä Karitsa kuulut. Sinä olet antanut Jumalalle luvan, että Pyhä Henki saa kuolettaa sinussa sen oman minän kaikkine himoineen ja halunneen. Ja tiedättekö, kun me tälle tielle lähdemme, itse asiassa olen varma, että jokainen meistä tietää, että se on kivun tie. Minä rääkyy, se ei haluisi luopua omasta tahdostaan. Meidän rauhamme rikkoutuu juuri sen takia, että me haluamme jotain sellaista, mitä Karitsa ei halua. Taikka me pelkäämme, että Karitsa ei halua sitä, mitä me haluamme. Tiedättekö, mietipä hetki tätä. Kun meille tulee rukousaihe ja me alamme rukoilla. Varsinkin jos se on hyvin läheinen ihminen ja me haluamme hänelle jotakin meidän mielestämme hyvää. Vaikka uuden työpaikan. Niin moni ihminen sanoo, että minä olen ihan tuskissani Jumalan edessä huutanut sen työpaikan puolesta. Minkä takia? Koska hän pelkää. Hän yrittää ikään kuin taivutella Jumalaa tahtoonsa. Tämä tuntuu kovalta. Mutta tiedättekö, Jumala ottaa meidät kiinni siitä. Katsokaapas, ei Jeesus opettanut meille sellaista rukousta, että ei rukoile voimakkaasti ja pitkään ja huuda, niin sinä saat tahtosi. Ei. Vaan Jeesus sanoi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Ja tämä on meidän uskon elämämme yksi valtava koetinkivi. Rukouselämässä tämä, että me voimme sydämestämme sanoa, tapahtukoon sinun tahtosi. Ja mä tiedän, kun mä katselen, täällä on sen verran ikääntyneitä ihmisiä, ja nuorikin voi olla. Meillä on ne omat Iisakkimme ja Jaakobimme, jotka Jumala kerta kaikkiaan. Me joudumme koetteelle siitä, ja varsinkin jos joku meidän rakkaista on esimerkiksi kuolemaisillaan, niin mikä taistelu käydään siinä. Tai vakavasti sairas. Nyt mä en puhu sitä vasta. Jumalahan voi parantaa kenet vaan ja milloin vaan. Ei siitä ole kyse. Mutta se, että Jumala saa meidän tahtomme taipumaan hänen tahtonsa. Aina kun rukous, taistelu päättyy siihen, että meidän sydämemme yhtyy Jumalan tahtoon, niin meidän elämäämme tulee rauha. Sisäinen rauha. Vaikka olosuhteet eivät ole muuttuneet miksikään. Jotkut ihmiset sanovat, että ikään kuin se rukous meni läpi. Ja se on hyvä vertaus. Ikään kuin rukous meni läpi. Mutta silloin kun taistellaan jostakin tällaisesta, esimerkiksi jonkun rakkaan pois, pelko siitä, että rakas menee pois, niin se on täysin yliluonnollinen rauha. Koska rauhan rohtinas on tullut. Ja sen takia Karitsan tie, vaikka se näyttää vaikealta, ja se on minälle kauhistus. Meidän täytyy muistaa se, että se on minälle kauhistus. Kun Jumala sallii esimerkiksi, että joku naapuri vähän tökkäsee, niin voi kauheata sen. Tästä joskus puhunutkin, että Kaarina on mun rukouskumppani, mikä kiusaus on tarttua puhelimeen, sä et tiedä mitä se sanoo. Tiedättekö, se on oikeasti kiusaus. Se on oikeasti kiusaus. Jumala
tahtoisi, Karitsa tahtoisi, että silloin kun käy myrsky, kun on loukattu ja tekisi mieli jollekin kertoa se, niin silloin, tiedättekö, meidän pitäisi mennä Karitsan ristin juurelle. Ja viipyä siinä niin kauan, että ne meidän tunteemme tasottuvat. Että me emme tunne kuohussa hyökkäille, puhumattakaan, että puhuisimme selän takana pahaa. Oletteko minun kanssani samaa mieltä, että jos me suostumme Karitsan tiehen, niin vähitellen meidän seurakuntayhteytemme, eli meidän suhteemme toinen toisiimme, ne syvenee, ne paranee. Kyllä. Ja tiedättekö, Jeesuksen tulo on lähellä. Oikeasti. Minä pelkään, että me Jumalan lapset viivytämme Jeesuksen tuloa, koska morsian ei ole valmis. Ettehän loukkaannu. Mehän emme koskaan tule synnittömiksi tässä ajassa, mutta sen Karitsan tiellä kulkeminen, eli Pyhän Hengen työ meissä, sen se tekee. Hän tekee sen, että me auliisti tunnustamme syntimme. Ilman, että me puolustelemme. Me auliisti pyydämme anteeksi. Ja me auliisti annamme anteeksi. Se on jo puolittain paratiisi, kun Jumalan lapset eivät puolustele itseään, tunnustavat nöyrästi syntinsä, pyytävät anteeksi ja antavat anteeksi. Ja mitä se tekeekään perheissä? Suloista on elää sellaisessa perheessä, missä molemmat kulkevat Karitsan tietä. Ja se merkitsee sitä, että tämä oma minä hiljalleen, kaikki nämä eri osa-alueet, ne hiljalleen vaikenevat meidän elämässämme. Ne ei ole ensimmäisenä esillä, vaan ensimmäiseksi tulee Herra Jeesus Kristus, Hän, josta me nyt kerroimme, kuinka me Häntä rakastamme ja kuinka me Häntä kaipaamme. Koko kristillinen seurakunta ja sen toiminta perustuu tähän, että meillä on Jumalan rakkaus sydämessä, me haluamme kulkea toistemme rinnalla. Ja Jumalan henki tekee hiljalleen sitä ihmeellistä hedelmää meidän sisimpäämme. Sitä, jossa on ilo, rauha, rakkaus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Kaikki tämä, mitä vastaan ei ole laki, niin kuin Paavali kirjoittaa. Tämä on, tiedättekö, Jumalan lapsen tie. Sellaisen lapsen tie, joka on halunnut lähteä seuraamaan Karitsaa. Sitten on niitä lapsia, jotka eivät halua lähteä. Heistä me emme tänä iltana puhu. Mutta tiedättekö, tämä on hirveän vakava asia. Täällä voi olla joku, joka on kuullut. Minä en tätä vanhaa miestä tuntenut, mutta tämä kertomus, tosi kertomus on luotettavalta taholta kuultu. Ja sen takia mä uskallan sen jakaa ihan nimettömänä. Tämä tapahtui Helsingissä. Eräs veli. Jumalan palvelija, joka oli jo ikääntynyt, hän oli menossa kokoukseen Helsinkiin ja kulki rautatieaseman ohi. Kohtasi siellä laitapuolen miehen ja hänen tuli sääli tätä miestä. Tämä mies pyysi ruokarahaa.
Ja tämä veli normaalisti olisi vienyt tämän miehen ravintolaan syömään. Mutta hänellä oli kiire niin, että hän ei ehtinyt. Ja hän sanoi tälle miehelle, kuule, minä luotan siihen, että sinä menet tämän rahan kanssa syömään. Minä luotan siihen. Ja kuinka ollakaan, kun hän iltapäivällä palasi jälleen rautatieaseman kautta. Ja hän näki tämän miehen, joka oli ihan tilintallin. Hän oli käyttänyt ne varat alkoholiin. Ja tälle veljelle tuli valtava sääli. Ja hän oli niin kuin siunaamassa tätä veljeä. Jumala sanoi hänelle, älä siunaa. Hän on ylittänyt rajan. Ja tämä vanha sananpalvelija sanoi, että se oli hänen elämänsä kauhein hetki, kun hän katseli silmästä silmään miestä, jonka etsikkoajat olivat päättyneet, joka kulki kohti kadotusta. Me olemme etuoikeutettuja, kun Jumala on kutsunut meidät lapsikseen. Ja kun Jumala kutsuu, hän meidät vanhurskauttaa, mutta hän ei vain vanhurskauta, vaan Jumala haluaa myös pyhittää meidät. Ja tämä karitsan tiellä kulkeminen on sitä pyhityselämää, johon me joko antaudumme tai emme antaudu. Mutta onnellinen on se Jumalan lapsi, joka lähtee kulkemaan sitä tietä kantaen omaa ristiään ja laittaen sinne vapaaehtoisesti kaiken sen, minkä Pyhä Henki sisimmästä muistuttaa. Hän todella muistuttaa meitä. Mä kerron tähän loppuun vielä, kun me ollaan tänään puhuttu paljon verestä. Mä en tiedä, onko Hannu ja Seija kuullut tämä. Voi olla. Kaarina ainakin tietää. Mutta joka tapauksessa niin mä haluan puhua, miten pyhä on Jumalan veri. Mä olin mun ystäväni kanssa, tästä on aika jo, olimme eräänä sunnuntai-aamuna varhain lenkillä ja me olimme olleet sellaisessa tilaisuudessa, jossa oli puhuttu verestä. Ja kuinka ollakaan, niin minä innostuin, mä olin vanhasta testamentista lukenut näistä temppelin uhreista. Muistatte nämä valtavat juhlat ja valtavat uhrit. Ja minä siinä ystävälleni sanoin, että on se ollut kauheaa. Että kun mä pikkutyttönä muistan, kun lämpöisessä veressä on semmoinen tietty haju. Ja mä kuvailin sitä, että kuinka kauhean haju siellä on täytynyt olla siellä temppelialueella, kun tuhansia ja tuhansia eläimiä teurastettiin. Tällaista puhuin. Ja kun mä illalla menin nukkumaan, mä olin jo vuoteessa. Ja tiedättekö, Jumalan henki täytti sen huoneen. Tajusin heti, mä en ole yksin. Herra on tullut. Ja hän aloitti näin. Taija, sinä olet puhunut taitamatta. Pyhästä verestä. Taitamattomasti. Sinä et lainkaan käsitä, miten pyhä on Jumalan veri. Ymmärrätkö lapseni, että yksi pisara Kristuksen pyhä veri on 10 000 kertaa arvokkaampaa kuin kaikki ne 10 000 uhrijäljet.
tiedättekö, se nuhtelu meni niin syvälle mun sisimpään, niin mä olin sellaisen pyhän pelon ja häpeän vallassa, että mä ajattelin, että voi hyvä Jumala, kun mä pääsisin toin sängyn läpi tuonne lattialle piiloon. Jumala on tarkka siitä, miten me puhumme ja miten me käytämme pyhää verta. Tiedättekö, kukaan meistä ei voi milloinkaan lähestyä Jumalaa minkään muun kautta kuin pyhän verellä. Ja siksi mä iloitsin niin suunnattomasti, kun täällä oli niin paljon verilauluja. Pyydetään Jumalalta taivaallista viisautta käsittää, mitä se merkitsee, kun me lauletaan näitä. Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Aamen.